Morjesta, mun nimi on Sami Pelkonen ja tässä takana on AS Oy Töölön Meander, joka on maailmankuulu arkkitehdin Stephen Hallin modernin arkkitehtuurin maamerkki täällä Töölössä ihan meren tuntumassa. Yhtiö on saanut lukuisia tunnustuksia ja kansainvälisiä palkintoja. Se edustaa asumisen helppoutta, korkeata laatua ja ajattoman modernia muotokieltä. Yhtiö sijaitsee omalla tontilla. Lämmitysmuotona on maalämpö maaviileellä, joten asumiskustannuksetkin on matalat. Nyt lähdetään tutustumaan tarkemmin tämän uniikin kohteen ja asunnon sisätiloihin. Asukkaiden käytössä ovat hulppeat yhteiset tilat, kuten lounge, elokuvateatteri, joogasali, etätyötilat sekä laadukas saunaosasto. Autopaikka löytyy kätevästi täältä parkkihallista, sähköauton laturi totta kai. Myydään erillisellä osakekirjalla tämän asunnon yhteydessä. Itse asunto on todellinen harvinaisuus, ainoa koko Meanderissa, joka mukailee Stephen Hallin alkuperäistä sisustusvisiota. Materiaalit on näyttäviä ja tarkkaan harkittuja. Kallion pintaa muistuttava massalattia, rosterineen keittiö harjoitulla teräksellä sekä lämpimät sävyt kaapistoissa ja kylpyhuoneessa. Keittiön varustelu on päivitetty laadukkaammaksi ja sinne on asennettu lisätaso kaappeineen sekä valaistu aamiaiskaappi. Asunnon valtteja ovat iso ja valoisa olohuone, etelän ja lännen suuntaan avautuvat ikkunat sekä suuri parveke rauhalliselle sisäpihalle. Vaaleilla laatoilla toteutettu kylppäri, moderni sauna ja erillinen vaatehuone viimeistelevät tämän kokonaisuuden. Vastaavia pohjaratkaisuja on yhtiössä vain kourallinen, joten tarjolla on koti, joka erottuu Töölössä aidosti edukseen. Sijainti on aktiivista elämää viettävälle asukkaille aivan erinomainen. Hietsy uimarannalle, keskustaan ja vaikkapa Taivanlahden tenniskeskukselle on lyhyet kävelymatkat. Asunnon vieressä on myös hyvät palvelut, kuten K-Supermarket, Alko ja useita ravintoloita. Kaikkea tätä ympäröi kauniit puistoalueet, joista Töölö tunnetaan. No on mielettömän hieno asunto, vaikka itse sanonkin. Jos kiinnostuit kohteesta, ota yhteyttä. Jos tarvit apua oma asunnon myynnissä, on käytettävissä. Tervetuloa esittelyyn.